Punahilkka lienee yksi maailman tunnetuin satu. Kansansatu sisälsi suden ja sankarittaren sänkykohtauksen ja kannibalismia, ja 1600-luvun kirjoitettuihin versioihin oli lisätty loppuun moraalinen opetus siitä, mihin nuorten naisten holtiton käytös voikaan johtaa. 300 vuotta Punahilkan jälkeen elettiin toisenlaisessa maailmassa. Puhelinjätti Nokia lanseerasi N-Gagein ja teki siinä kohtalokkaita virheitä. Mitä tästä tarinasta voikaan oppia? Museokonin teemaopastukset Olipa kerran ja fantastinen floppi näyttelyihin. Tervetuloa!